olut ostosvideota taas. Niinpä taas. On kyllä tänä vuonna tullut niitä oluita alkoon semmoista tahtia, että ihan päätä huimaa. Ei mennä pysyä perässä. Eikä pysykään. Pakko ne kalliimmat ainakin kiskipata. Ei voi mitään. Jos miettii, joskus viime vuonna taas olla useampi kuukausi, että oli tosi hiljasta, että ei tullut uutuuksia ollenkaan paljon, niin... nyt on kesästä asti tullut joka kuukausi lukuisia uusia oluita alkoi valikoimia ei näitä loppuakaan tulevan. Nyt varsinkin kun tämä joulusesonkin tulee tässä. Jouluolutkin tulee kohta, tai taitaa ollakin myynnissä, en ihan varma. Joo. Mutta siinä olisi ensimmäisen myymälän saltoa. Kun kävimme täällä parempien valikoimien äärellä taas niin sanotusti. Ja tuossa on toisen myymälän saltoa. Tämmöisiä tuotteita otin sieltä ...pailin ostoskoriin. Siinä olisi Mallaskosken panimolta tomone ruisolut. 11,4 prosenttia. Mutta tästä varmaan tulee olut video sitten, kunhan tämän korkkaan jossain kohtaa. Joo. Ruis perkelee. Ihan kiintoisa nimi oluella. Mutta. 11 uutta olutta päivän saldo.